No niin, terve kaikki taas. Täällä Poika82 ja samana päivänä tehdään toinen osa Magicaa. Ja tänään mä vielä ehkä kerkeen tekemään yhden jakson Minecraftia vielä. Ja sitäkin on tulossa vielä tänään. Ja niin. Jatketaan meidän hienoa adventurea. Adventure tute Warlock. Täällä on satsannut siitä hyvää metuskaa. Niin. Hyvää metuska. Watch out for the goblins. Nope. Mä vaan rynniin sinne. Käytetään nyt tota hastea vielä, kun sä niin haluut. Jeff. Hehe. Bye, man. Mikäs siellä on? Joku vaan huutaa. Kävikö pieni erehys? Miksi mun pitää freezaa tää? The bridge is broken and wizards can't swim. Oh my god, what I'm gonna do? No mitä? Tää mua on kusetettu. Ei! Ei kun he. R. Näin. Nähtävästi nää velhot osaa taikoa, mutta ei sitten nähtävästi uida. Conjure. Checkpoint, restore your health. Ok, tuolla mä voin tehdä jotain kivaa. Eli restoraa mun healthit. Aktivata. Tuohus hei. The fire is stranger. Okei. No mä saan sitten mitä. Mikä tää on? Can you tell me what is this? En mä tiedä. Enkä halua tietääkään. Sitten jatketaan matkaa. Matka jatkuessa. Tänne hienoon paikkaan. Tässä nyt mennään suoraan. Tää varmaan vie tonne metsään. Mikähän? Tuolla on joku jätkä. Look, shiny ropes, get him! Antaa tulla. Antaa tulla. Mä oon vähän väsynyt, niin ei kannata. Ei kannata edes yrittää, miehet. Jos mä tapan tällä bossinkin, niin mä tapan tällä muuten teijätkin. Sä kuolet. You are dead. Not big surprise. Aha! Väistit, pirulainen. Katsotaan. Tykkäätkö tulesta? Hyvä. Tuli on hyvää. Ainakin jos sitä osaa käyttää oikein. Goblineja vastaan. No, mitäs sulla on asiaa? Spanken. Suddenly the rats in my care. Siis sä et saa niitä rottia tapettua. Ja ne rotat yrittää tappaa sua. Jos mä ymmärsin oikein. Okei. Kerro mulle vielä. Okei. Mennään jatketaan matkaa sitten. Revive. Näin. Oho. Jahas. Noin revivataan. Annoit mulle uuden loitsu, joka on revive. Mitäs täällä? Nonni. Hakkaa päälle. Pohjan poika. Hei! Hämähäkkejä. Hämähäkit on hirveet. Tää on siis, en mä tiedä, siis oikeassa elämässä ne on pelottavia. Tai no en mä tiedä pelottavia, mutta pelottavia, iljettäviä. Mihin ne meni? Pakoonko pötki? Ottakaa sprayia. Sitten voidaan mennä. Moi! Ja noin! Ottakaa siitä. Poika 82 ei kun muuten tulla ryttyilee. Mene pois tieltä. Onks mä niinku... V ja A.
Noin. Nyt on reviivattu. Miksi sä kävelet noin hitaasti tolle? Ei. Mä olen haavoittunut. Jatketaan matkaa vaan. Hei, mikä sulla on nyt? No mutta kun mulla on joku ongelma. No sähköä kai. Näin reviivataan. Noin. Siis, okei. Marikoja, onko se puolukoita? Ketä te ootte? Sä kuulostat tytöltä. Joo, mä vaan menen tänne. Ei. Moi. Sä oot kapteeni Bjorn the Brave. Mikäs sieltä tulee? Oho! Hungry Forest Troll. God! Forest Troll, oh my god! Everybody run! Nope. Hei siis... Ettekö te saa tätä hengiltä? Päästäkää se päiviltä. No se on sitä itekin tapettua. Hei, pois tulilinjalta! Ei. Moi. Moi, oli kivaa tutustua. Kuole. Trolli kuole, herra jestas. Mä kombotan sua tässä koko ajan. Jatka ottaa lämää koko ajan. Dead. Se kuolee ton. Ei! Se kuoli. No more trolling, saavutus avattu. Hieno saavutus. Okei. Mun pitää mennä nyt sitten omillaan. So. Ykänparo. Se maatu muuten hyvin nopeasti. Tää nyt on... No joo, ne suoletkin maatu. Oho, mä oon ottanut muuten lämää aika paljon. Vähän. No moi. Nyt voidaan mennä taas voimalla. Tällaiset pienet bossitappelut, ne on ihan kivoja. Level complete. No olisi varmaan niinku tässä kohtaa pitänyt vasta lopettaa se silloin sillä se kuvaaminen, koska level. Chapter 2, Attack of the Goblins. And so our young and bold wizards set forth on their quest, guiding them through the perils of the world was the dashingly handsome Vlad, who is by no means a Ai jaa, onks se siitä nyt siellä The Other Forestissa? Toi Castle Alder. Hei, näyttää ihan sellaiset, siellä asuu joku prinsessa. Hieno kuva. Tippi. No niin, mitä mä täältä teen? Mennään tänne. Mennään tänne päin. Tämmösen kuulistella, joo. Mikä sä olet? Sä oot archeri. Hei kuule. Ette tule. Sähän kuolet siihen. Näin tehdään tämmönen pieni väistö. Sattuu aika paljon. Hermanni. Noin. Nää goblinit on vaan liian helppoja. Pyörätään niinku noihin Lord of the Ringsin nyrkkeihin, niin... Ootteko te aikoissa niinku... Se on mun kirja! This mine! No sieltä tulee mitä ihmettä! Jota saa juokkar rauhassa enää. Sieltä tulee... Mitkä paatit teillä on siellä ollut? Mistä teitä tulee? Ota tulta. Mitä se... Mä oon kusetettu pahanpäiväisesti. Mene. Ja vähän tulta pesää. Naattia pesään. Tuli on hyvää.
Otan vähän siitä. Sitten mennään hakee se mun kirjaa sieltä, se mikähän Harry Potteri vai Lord of the Rings. Vai mitä niitä on. You learned rain. Mitä mä teen sen? Ahaa. Eli tää ja mikä toi, onko se? Listna. Nee! Okei. Tuo ja vanilla. Ice, ok. Ja tuo. Noniin. Oho, reini tehdään noin. Ehkä. Ei toi varmana ollut vielä se. Mitä toi näyttää? Mä tiedän, että tuo on vateeri. Ei varmana ole muuten fire. Oiskohan se tuo? Okei, no en nyt tajua oikein. En nyt tiedä, että mikä se on. On niin taas goblineja. Antaa tulla! Mä tapan tän niinku tällä yhdellä spellillä vaan. Hetkinen. Sinä et mene mihinkä. Tää tuli vaan teho. Tää on paras ehkä. Loitsu. Tai sitten ehkä toi arkana ja... Tää ainakin kääntää nopeasti, että... Siitä ei oo mitään. Mutta vähän voimakkaampia. Hei! Ja ota siitä. Ottakaa te väyriäiset siitä vähän. No mitä sä teet? Tähän sä kuolet muuta. Ihan varmasti. Vai kuolekko? Mitäs kaikkia niinku saavutuksia mä oon saanut? Katsotaas. Mä oon saanut 8/88, vielä enää 80. Broken Swords, Bug Stuff. Roger. A while back the Order of Wizards debited the order of shipment of shiny slaves from the American later. Okay. Hey, Fairy, hey, listen. Explore your level. Explore the level, you never know what you might find. Joo. En tiedäkään, mutta se on vaan tässä se. Kärsyttävää. Mikäs täällä? There are goblins everywhere, your evil long-eared devils. Oh my god! Mä juoksen pakoon nyt. Mikä? What the fuck was that? Sieltä tulee lautoja. Mikäs se ois? Aha! On niinku piraattilaiva. Oh fuck. Ne on vaan kuule goblineja, ne on vaan pelkkiä. Äkkiä! No pistä se ovi kiinni nyt sitten vielä. Te ette tule. I said. You are not gonna come. Jätkä vetää vähän tynyä halus. Annetaan sille tynyä. Ja jätkät vaan ottaa turpaansa täällä ja eivät edes tiedä, että mitä tekee. Ota tulta. Nyt vaan tällainen keskittyminen ei. Oh fuck. No se kuoli ihan varmasti. No ottaa turpaansa oikeesti tuntitolkulla. Ei kannata nyt hei tulla. No mitä? Noin.
Sä kaaduit siellä sen sun dynypaketis kanssa. Hei, tuut sä vielä tänne. Ei! Sä nyt räjäät siinä. Mitäs? Tää nyt on. Oho! Tein vähän väärin. Ok. Tein vähän väärin ehkä, mutta ihan sama. Vähän otin lämää tossa, kun itse olin tuossa räjähyksen vieressä. No ja sitten mennään hakkaa vielä tuo Crash the Desktop. Noi. Nyt on kaikki kuollut. Joo, mennään tonne Grams Workshopiin. Ei oo Steam Workshop, vaan Grams. It's locked. Fuck. Mitäs täällä on teillä? En mä tiedä. Ihan sama. No en mä varmaan tänne laivaankaan pääsen, niin. Vai pääsisenkö? Käydään kattoo, jos sieltä löytyis joku hieno juttu. Joku kirja. En pääse. Nää maatuu kyllä nopeasti. Toi maatuu niinku tohon lauta. Okei. Se on hyvä maatuma. Maantumisen mestaruus. 2015. F ja... Mitä? Mihin mä menin? Onks mä niinku... Mitä mä tein? Onks mä näkymätön? Nyt se vampyyri tuli. Kun se on mun opettaja. Pioneer Quart. Okei. Hei. Hei muuten, mulla oli yksi asia. Se kuoli. Sitten mennään. Hei! Mitä sä... Siis joku seuraa mua, joku stalkkaa selvästi mua. Eikä se nyt oo toi yksi. Siitä mä oon nyt ihan hiton varma. Ei. No way, man. Ihan sama. Se on helppo. Toi mä kattoon. On hieno loitsu kyllä. Oh fuck. Et sä nyt hei pärjää. Voit sä nyt vaan kuolla. Sitten vähän kestävämpi trolli nähtävästi. No, jotain vähän tulta siitä. Ai. Mitä sä tuuta? Et sä pärjää. Hei älä mies. Kato, niin mähän sanoi. No, pako, mennä pako. Mennään hiiliä. Ota. Sitä loitsua. Vähän komboo tässä. Nyt se ei, jos ei nyt heikko halua kuolla, niin se ei halua kuolla mistään. Huijuma. Nyt kuolee. Nyt se kuolee ihan varmasti. Ja minä en kuole tänään kuule. Noi. Hei moi. Mitä kuuluu? By Thor's hammer. Is that my wife? Taas joku on tehnyt metuskaa täällä. Toi goblini varmaankin. Siellä on miekkakin. Ei mitään hätää. Just a dead moose. Two trolls are really scary. Mua ei kiinnosta, ne on vaan turhia olentoja. Mun mielestä ainakin. Mutta mikä teidän mielestä katsojat, että minkälaisia noi trollit on? Onko ne vaan pelkkiä turhuuksia? Päivän turhuus. Hetken, mitäs? Onks mä nyt kuusetettu ihan? Joptain gram. Ai jaa, mä ajattelin, että voisiko tapissa niinku. Hei. Mä menen sinne. Okei. Ahaa, siis näin, joo. No, ota se. Mä en oo niinku käytän noita oikein noita miakkojani.
You obtained broken sword. Okei, no se on se yksi. Mä otan tän mieluummin. Otetaan grami. Ja mihin sitten? Ei sit mennä tonne, mennään valoon. Yeah. Mennään tänne. Kai mä menen, mitäs? Ai tää on taas tämmönen activation off. Okay. Checkpoint. No, haluatteko te se ihan tulla? Mulla on huono päivä. Mitäs? Mene pois. Sä tulet niinku backstappaamaan. Ota vähän tulta sen takia. Mitä artsereita tarvitaan? Onks täällä 2 artseria? Onks teitä 2 siellä ihan? No ihan sama, te kuolette nyt. Mihin sä oot menossa? Oot siis menossa tappaa sitä yhtä kyläläistä? Se on vieto. Ai ja sinne sä oot nähtävästi menossa. Sä kuolet. Ja niin kuolet sääkin. Nää vaan niinku räjähtää kun nää. Ei lol. Tuut sä tänne vähän. Hei. Mihin? Noin. Sitten voidaan jatkaa hienoa matkaamme, kun nää pikkupaskat on hoideltu. Tää ei ollut edes vielä paha. Mut mikä sä oot? Sä oot Robin Hood. Robin Hood on nyt sen verran hyvä sniperi, että sitä ei oikein halua. Ota! Robin Hood kuolee nyt. Ai onks tää ei kutettu vaan 1 Robin Hood? Noin. Noin, vähän tosta tommosta. Na. Ihan vaan teillekin. Ja vertaan nyt vaikka tää tappelu, ja sitten me ollaan valmiita tässä. Mene pois sieltä mun selästä. Että viittis olla siellä. Tätä ei kestä oikeesti. Te ootte vaan hyödyttömiä. Mene pois. Ottakaa vähän miakkaa, miehet. Noin. Ota tulta. No mitäs? On kusetettu pahanpäiväisesti. Eikö se onko se Robin Hood vielä elossa? Ei. Ei nyt kummiskaan. Tuutteko te niinku joukkohyökkäykseen? Tosta lähtee. Tuleeko sieltä nyt lisää? Minkälainen klooniarmeija teillä siellä on? DF. Ja ottakaa! Ai! Jos mä niinku tehdä tämmösen hienon jutun, eli DF. Noin, mä menetäisin näitäkin vähän helttiin, mutta ihan sama. Kuuta. Pis mä tappaan näitä tällä. Ei. S. Käytetään tätä hienoa arkaneloitsua. Ja sit... Oi juma, mähän kuoli! Voi kiitos. Jätkä amputaan. Aha! Ai niin mulla on checkpoint. Checkpoint, mean. Nyt koitetaan pysyä hengissä. Onks toi Crash the Desktopti? Antaako se sen niinku jutun, että mä voin niinku uudelleen syntyä? Mä ajattelin, että ei se varmana oo se. Olisiko se ollut se, kun mun checkpointti on niinku tässä kohin, niin... No se on varmaan toi Crash the Desktopti, koska se tuli sen näköiseksi. Tää äijä. Sä nyt mua ei tapa. No niin, ja sit käytetään noin. Sitten otetaan Crash the Desktoptia taas. F ja B. Noin. Ja mennään pakoon ja tullaan tähän takaisin. Näin. Mitä? Mitä kävi? What? Mitä ihmettä?
Okei. Kiva tietää. Sitten heti sanon, mä joudun tappelemaan näitä vastaan taas, koska... Mennään suoraan sinne Robin Hoodille, koska... Mitä kävi oikein? Jos mä olisin nyt heti tiennyt, niin... Ei se sanonut mulle siitä niinku vielä kaikenlaisesti mitään. Mennään tänne. Hei hei. Robin Hood olen tulossa. Hei, eiks mä päästä tänne? No höh. Niinku mä joudun odottaa, että se... Gobliinit ootte ärsyttäviä. Päivän pilaajia. Hei! Minch! Miksi et ota tänne, että tees tapat tota? Tai no yritä. Kuole. Tulta ota. Ota vähän tulta meidän. Ja sit lisää tulta. Siellä on joku noiden tikari. Mä en kyllä noiden tikareita rupea käyttää. Ne on niin turhia. Voikohan mä ottaa niitä? Ota siitä niin. Siitä niin otat. Voikohan mä ottaa niitä? Ei. Sitten jatkuu matka. Joo, tähän lopetetaan nyt. Juu, tää oli tässä tää Magicka-jakso. Toinen jakso Magickaa. Minä kiittää ja kuittaa ja toivottavasti tykkäsitte katsoa tätä videota. Se ois moro.